Olimme käyneet Iivaaralla monia kertoja ja ihmetelleet siellä olevaa puroa, jonka kerrottiin olevan Iijoen alkulähde. Eräänä marraskuisena aamuna olimme kokeilemassa ensimmäistä kertaa suppilautoja. Saimaan aallokoissa meloessa jostain syntyi idea, että lähdetäänkö katsomaan, onnistuisiko niillä meloa koko Iijoki aina Perämerelle saakka. Heinäkuun alussa oltiinkin Iivaaran juurella valmiina lähteä. Oli hankala etukäteen arvailla, mitä edessä odottaisi, mutta ajattelin, että tästä saattaa tulla aika jännittävä reissu. Vielä vähän. Ampuu jo takaisin. No niin hapoilla, kun pääsee tuohon rantaan, että saa kaikki kamat kyytiin ja muuta, niin sehän tuo... No, siitä se tasoittuu. Ne. No niin. Tästä se sitten lähtee. Ah. Pari tuntia melotaan ja sitten nukuttaa. Miten tulee? Ihan hyvin, mutta voin kuvitella, että tulee olemaan persen nilellä taas tänään vuonna. No, sen näkee. Näetkö se on pihkavoijetta mukaan? Jep. Siitäkö se meni? No ihan niinku tuosta näkyisi, että olisi tullut. Ja sitten toinen, mistä olisi voinut, niin tässä. Tuolla on niinku kallellaan heinää. Ja... Niin kyllä ne äänet kuuluu tästä, että ihan niinku se olisi mennyt tonne päin. Niin. Sitten se niinku tuli pois tuosta suolta. Jatko niinku tätä kangasta. Meni tonne varmaan. Aika lähellä se kävi tuossa. Että se olisi kuin 5 metriä ehkä, vähän reilu. Niin teiltä on tuossa. Alkoi jännittää, että se vie meidän pekoon. Ei mikään muu. No ei. Lauta oli ehkä suurempi huolen alla.
On se tosta tullut. Se ainakin näyttäis siltä. Sitä paitsi se olisi aika loogistakin. Silleen. Kiitos. Pötkustä. Missä Melo? Mitä? Ei jäänyt rannalle. No ei. Tällaista mä kuvittelenkin, että se on. Että virta vie ja itse vaan vähän ohjailee, että mihin mennään. Aika luksus. Aika rento. Katot, mä veikkaan, että tää voi lisääntyä tästä vähän tää virta. Ei oo ihan niin rentoa niin Niin, saattaa ruveta. paljon mahdollista. No nyt tulee kuule ihan tätä perinteistä sienipekonipastaa. Se on aika hyvä. Tää on aika hyvä. Saadaan kaikki kylmätuotteet käytettyä tähän ja sit voi jo siirtyä kuivamuoniin sen jälkeen. Yeah. No niin, miten ensimmäinen koski sujui? Siis alkuhan meni ihan loistavasti. Ja oikeastaan pääsin niinku ihan kosken alapintaan, mutta sitten oli yksi kivi vissikin. Se riitti uintihommiksi. No niin, mutta tuli testattua sekin. Joo, tuli testattua ja nyt on harjoiteltu, miten kamojen kanssa pääsee lauttaan. Oliko ihan helppo? hyvin. Joo. Ja duffeli kelluu, sekin on nyt testattu. Ja aika sika hienoa.
Toi on hyvän näköinen toi koski. Ja ehkä ensi kerralla 1 kuppi vähemmän kahvia, niin ei ole niin kovat lähtösykkeet. Niin, ehkä. No hyvä. Nyt tästä on hyvä jatkaa vähän rauhallisemmissa vesissä hetki. Mikäs varoituskyltti tuossa on seuraavana? Onko meillä patoa jo? Ei varmaan. Katsotaan. Tästä sitä lähdetään. Jep. Turha vaihtaa vaatteita, kastuu kuitenkin. Niinpä. Tää oli ihan kiva. Ihan kiva. Jännää on kyllä laskea noita koskia. Katsotaan mitä seuraavaksi tulee vastaan. Niinpä. Seuraavana pitäisi olla vissiin pato. Eikö siinä on Kurjenkoski? Ai, on vielä koske. Joo. Ja sit siinä on kanava. Mä en tiedä minkä näköinen viritelmä se on, mutta kohta me nähdään. Onks ne kohta jo? Oh. Voi pahuus. Mä ajattelin, että tänään vaan tyynessä säässä liplutellaan järviä pitkin ja nautitaan kaikesta hiljaisuudesta. Niin taas tää on tällaista. Mitä vielä? Mitä vielä? Kattia kanssa. Eli periaatteessa, jos sä haluat mennä mahdollisimman yksinkertaisesti, niin tässä on niinku eniten kiviä. Et pitäis mennä niinku tonne. Joo. Siinä on virtausta jo heti. Kerään rohkeutta tällä. Se on ihan hyvä. Mä varmaan nää ensi yön painamassa, että mä oon vaan koko ajan jossain kohtaa. Ei tarvii mennä tuota koskeen. Joo, oli liian vaikea näköinen koski toi Kurjenkoski.
Joo, ja kun edellisen kosken tulin takaperin pari kertaa, niin jotenkin... Tuota ei viiti mennä takaperin. Ei. Joo. No ei se auta. Ja itiköitä riittää. No joo. Tässä riittää. Mut sä saat mennä nyt eka tonne toiselle puolelle ja sitten vahtii, että meidänkin pääsen. No niin, selvä homma. Go. Tuuli yltyi sen verran kovaksi, ja telttakin meinasi jälleen. Toinen piti sitä ulkoa paikallaan, kun toinen pakkasi kamoja sisällä. Ihme kyllä, teltta saatiin purettua ehjänä ja pystytettiin se tuulen suojaan harjun taakse. Säätiedote lupasi illaksi tyynempää keliä, joten päätimme, että lepäillään tämä päivä ja lähdetään illalla jatkamaan matkaa. Puolenyön aikaan tuuli ei ollut edelleenkään helpottanut. Seuraavalle 5 päivälle oli lisäksi luvassa jopa voimistuvaa tuulta. Irnijärven rantoja pitkin rimpuiluun menisi useita päiviä, joten päätimme mieluummin vaikka kävellä ison tuulisen selän ohi. Onneksi seuraavana aamuna saimme kuitenkin autokyydin varsinaisen jokiosuuden alkuun Vitostien varten. Mitä tapahtui? Pumppu halki. Kyllä se siitä. Tehtiin vinkulelu tästä pumpusta. No näköjään. No, ei se mitään. Tästä matka jatkuu. Täydellä lautalla. No niin. Ja täydellä mahalla. Kokonainen rieska meni. Tuoretta rieskaa. Kiitos kuljetuspalvelulle vaan. Kiitoksia.
Oliko mukava pätkä tullut? No ei yhtään. Missä on se minun tyyni jokimelonta, missä virta lipluttaa ja vie vähän eteenpäin? Ei näkään tässä vielä. No ei ollut. Miten itelles kulkee? Käydään poispäin. Juon jos kehität. Kello on vaan aika paljon. No. Ehkä ei passaa. Laiturilla lepäillessä tummia pilviä alkoi kerääntymään taivaalle ja kohta tulikin jo kiire. Myöhästyttiin teltan pystytyksessä 2 minuuttia, joten seuraavaksi oli luvassa varusteiden kuivailu. Sorsi. Nauraa meille. Ne nauraa. Kohta mulla on paita valmis. Sä oot lämmintä päällä. Niin. Ajattele mikä optimisti, kun ei edes ota villapaitaa mukaan, että luottaa siihen, että saa tehtyä sen tällä reissulla. Lopputulema on se, että me vaan käärii itseni ympärille tuota lankaa. No, kyllä tää tästä. Tai laita pelkät ihat ja ton alas. Annakko mun lusikas? Niin. Joo. Oli ihan hevoperseen koski ja en uskaltanut laskea. Meni kantohommiksi. Itikat on syönyt ja
itkettää ja ärsyttää ihan suunnattomasti. Ei sille maha mitään. No mahtaa, jos laittaisi reippauskypärän, mutta minä otin väärän. Otitko väärän kypärän? Mä otin väärän koskenlaskukypärän, siinä ei ollut sitä reippausta. Ai surka. Mutta hei, me voidaan tehdä sillä, että... Lähdetään kotiin. Ei lähetä. Kun minä otan sen toisen hinaukseen. Ai toisen kypärän. Ei. Eikö sen lautan? Laitetaan siihen ne vesipullot ja sitten laitetaan köyden päähän se sinne, niin kyllä se sieltä tulee perässä. Kuumottava homma. On se on se. varmaan se eka kaatuminen jotenkin, vaikka ei siinäkään sattunut mitään ja kaikki pysyy niinku kunnossa ja muuta. Niin sitten ehkä varmaan sen takia rupesi jännittää, kun tajus, että se voikin mennä nurin. Mm. Työtä valvoisin kanssa luona, sitä jännittää. Sata kesää tuhatyötä valvoisin luona rakastetun. Wow. Keskeltä vaan. Oliko jännä? Aivan järkyttävää. Aivan järkyttävää. Mutta siis et kastunut edes. Niin siis en uinut. Kastui kyllä, mutta en uinut. Pysyin lautalla. Hyvä. Housut on ihan märät ja Oliko läheltä piti tilanteita yhtä? oli itse asiassa muutamakin. Yhdessä meni poikittain ja sitten korahti kiveen ja olihan siinä. Ja Sitten oli yleisö vielä. Niin, siinä oli kalamiehet rannalla, niin olisi se ollut nolo, kun olisi vitsi uinut siellä. Niin. No, ne olisi heittänyt virvelillä kiinni vaan niskasta ja No joo, kelannut ranta. kelannut ranta. Kohan ei lauttaa kelaa. Tulee reikä. No niin, mennään nyt vähän matkaa seesteisemmissä vesissä. Luojan kiitos, kelpaa. Taion kuitenkin pitää kypärän päässä ja siltä varalta, että jos kaikesta ei ole kerrottu. Mitäs meillä on tänään ruokana? Joesta tullut harjus ja sitten vähän sipulia ja penkolia ja palsternakkaa paistettuna mahdollisesti valkosipulivoissa. Joo. Mikä se on ollut vaihtoehto? Meillähän olisi ollut kanssa ihan hyvät evät itse. Joo, siis meillä olisi ollut kämpinkiä ja höyrytettynä, koska ei voi paistaa nuotiolla ja sitten pikamakaronia. Joo. Nam. Kelpaa. Kelpaa.
Oliko isoja aaltoja? Aivan järkyttävää. Siis vitsi miten se voi olla noin jännää. Se tuntuu niin hutjakalta ja... Mutta siitä se vaan menee. Oh. No, toi näytti aika rauhalliselta. Mitä? Toi näytti rauhalliselta. Niin näytti vähän pienemmältä, kun ei tiedä miten se jatkuu sitten. No katsotaan. Pudasjärvellä. No ei olla kuin Taivalkoskella. Anteeksi, Taivalkoskella. Menit asioiden edelle. Nyt tää hetkiä syömistä vähän se. Joo, nyt lähdetään syömään. Rupeisiko just satamaan? Oliko tässä pizzeria lähellä? Nyt sinne lataamaan Käydään vatsat ja akut. Jänskättääkö sulla? Saatu ristiriitaista tietoa kosken voimakkuudesta. Toiset sanoo, että siinähän ne onkin sitten aikamoista, ja toinen sanoo sitten, että ei siinä ole mitään. Niin. Nyt sä lähdet testaamaan. Mihin uskon? Laitan tuleet ihan ensimmäisenä. Joo, hän vaikuttaa ihan hyvältä. Joo, tää on todella positiivinen yllätys, koska mulla oli vähän kanssa kauhua. Laitetaanko puuta tähän? Hyvä. Kiitos. Aika se on hyvä. Onneksi tuolla oli tää petäjällämme rieskaa tuolla. Niin. Ne ihan maistuu. Tuttu ja turvallista. On kyllä ihana, kun loppui se metsäpalovaroitus, että pystyy tulistelemaan. Kummasti lämmittää, kun joku päivä on varpaat märät, niin rupeaa helposti tulemaan illalla 5.
Ihana, kun täältä kuuluvaa tulen ropina ja savun tuoksua ja sit ties, että se hääräilee täällä. Ja nyt me ei pääse savustamaan itseni ja neulomaan. Nyt Jos me vähän säästää sitä kahvia. Tää ei ole lopussa. niin tulee säännöstelykahvit. Noin, Hän säännöstelty. hengessä. Nyt ehkä selviämme vielä punaisen leivän kahvilla muutaman päivän. Toivon. Ah. Mitä 3 päivää ehkä kauppaa. 4 päivää kauppaa. Ja pitää kyllä mökkiläisiltä. Pummimassa. Kupikas. Tärisevällä kädellä. Niin, no kyllähän jos on niin hätää, että pitää saada kahvia. Olisiko teillä kahvia antaa? Ei enää duuni, laitan puita uuni. Syvemmälle skutsiin meen. Ratan. No selkeä koulutus siinä. On tässäkin ihan hyvä. Ne tekee tommosia koloja. Jännä. Mä muistan Kuusamossakin on nähnyt näitä. Mut ne on eri kuin tervapääsky, eri kuin haarapääsky. Mä en oo aikaisemmin nähnyt. Jännä. Mökki ollut. Ovessa eli räpättävä. Oi oi. Me tulistellaan ja kuivatellaan täällä vaan.
No niin, millainen oli Honkakoski? Meinasin napata kalamiehen kuule laualle istumaan, kun seisoo nyt saakeli keskellä jokea, niin me sanoin, että olisi se kokemus, että pääsisit suppilauvan kyydillä alajuoksulle. Niin olisit saanut kalan samalla kyytillä. Niin, sit toisella kalamiehellä olikin kalaa kiinni, niin piti mennä siimojen välistä, ettei olisi voinut napata iltapalaa siitä samoilta siimoilta. Joo, mutta hienon näköinen oli tuo koski. Mutta oli haastetta. Aika paljon oli kiviä eessä ja Niin muutaman oli. kerran kyllä korahti ja kerran tökkäsi silleen, että pitää vähän tarkistaa, että miltä toi eväänliitos näyttää. Kolahti. Kolahti. Mutta nyt on rauhallista. Jopa muuta. Ja näin meillä onkin paikalla ensimmäinen kilpailija. Ja kuka se läiskytteleeköön siellä? Ja matka jatkuu. Nyt kamat kyytiin ja laudalle. Huhhuh. Pitääköhän mennä täällä? Pudasjärvi. Pudasjärvi. Tällä kertaa. Pitää ottaa sinne päin, tuossa on matali.
Huhhuh. Maha on ihan täynnä, mutta janottaa niin pirusti. Mulla on riittää. Tässä on joka paikassa tikku. Niin, sä tulit sinun mukana. Meikö nyt on? Ui, täällä on lasisirpana. Justilla inhottaa pystyssä. Tää heittää siihen kahvipakettiin sen tyhjää. Tommonen justi, että jos kävelee paljon jalan, niin naksahtaa. Kuivailee itseensä. Se joutui veden varaan. Ja hän nosti sen ylös sieltä kuiva. Hyvä. Me veikkaan, että se räpyttää siipiä just sen takia, että ne kuivaa. Nyt se putsailee naamaakin. Se on ihan hyvä. Lämmin paikka. Siinä on lämmin paikka. No niin. Vitsi, sillä on kauniit nuo siivet. Pienet itikkasavut. Mitä? Pienet itikkasavut. Joo. Tuossa on tommonen suvanto, mutta sitten taas se, että hyödyttääkö se meitä nyt yhtään mihinkään suuntaan. Onks tuolla niinku tietä tai
On siellä tie. Tämä sama, mistä me käveltäisiin. Mitä? On tämä tie. Tuleeko se tuossa lähempänä rantaa myös? Joo. Sikana itikuta. Toivottavasti tulee video. Se polku kulkee tietysti tuolta sillalta sen. Soitti toi voimalaitosten turvallisuudesta vastaava henkilö. Ei voi suositella suppailua voimalaitosten läheisyydessä. Ymmärrettävästä syystä. Mutta tulee vähän kantohommia sitten. Niin, sitten ilmeisesti oikealla on aina semmonen vanhempi pato, mistä pääsee sitten ohi. Turvallisemmin. Niin, ihan turvallisesti. Siellä on semmoisia vanhoja kivipatoja tehty sitten, mistä pääsee menemään. Tää vaan nostella aina yli, tai sitten kannetaan suoraan kaikkien niiden ohi ja sitten mennään sieltä vesiin. No niin, nyt on kosket vähällä aikaa laskettu. Kai. Ehkä. Toivotaan. Toinkin tuli kyllä niin yllättäen silloin. Ja sitten, että niitä olikin 3 putkea. Niin, Verrattuna sitä matalaa, että keikkaa. joo.
Sitten seuraava. Mulla on taas huomenna jännä päivä. Tulee. Tulee. Eka raahataan kaikki kamat tohon rannalle ja täällä on jotenkin niinku maisema muuttunut eilisestä. Jos ne näki, että me tultiin tähän virkistäytymään, niin ne nosti vähän, että päästään uimaan tuosta. Ne, varmaan. Neljä viidestä. Vielä. Yksi esteettinen allas tässä tällä padolla. Taisi tulla tehtävä nyt. No. Oliko niin, että tässä ei ollut? Joo. Siitäpä. Niin, tää avata sille linkkaan. Mm. Joo.
Me tein sen. Oi. Se tuli aika yllättäen. Jotenkin tuli puskista se. No tuli kyllä. Ihan mielellä kanto se 2,5 kilometriä. Tai mitä siitä nyt tuli ees takasta matkaa, niin 5 kilsaa, mutta ihan hyvä näin. Tästä. Niin, ehillä jaloilla pääsee jatkamaan. Niin, kyllä. Uhuh. Ois tossakin ollut vissi. Ois päässyt. Tuoltakin. Ois varmaan Tultiin nyt tästä.
Vai onko täällä telttaa tarjoilua? No, tarvittaessa on, mutta suosittelen ulkoterassia, koska täälläkin on ihan hyvä. Ai hyvä kyllä. Mm. No me tuu kohta. Me kampeen kohta täältä ylös. Jep. Kiitti. Otakohan maito tuosta vissiin vähän vielä. No siellä olisi täyspurkki. Joo, nyt tosta on. No, millaista se on ollut matkanteko tähän mennessä? Vaihteleva. Traumatisoiva. Miksi niin? On ollut vähän turha jännä. Hetkittäin. Mutta kaiken sen alkupanikoinnin jälkeen, mitä oli siis se viikon alkupaniikki, niin nyt alkaa olla vihdoin semmoinen olo, että hei, tähän saattaa ollakin mahdollista. Niin siinä vaiheessa kuin 15 kilometriä jäljellä. Onko meillä 15? No, meillä ehkä vähän enemmän. On meillä enemmän. Niin. No, 25. No, päivämatkan verran. Päivämatkan verran, niin. Mitäs sinä? Mitä mieltä reissusta? No ainakin vaihtelevia maisemia ja hirveän erilaista luontoa koko ajan. Alussa Kuusamossa oli aika karua tai sellaista, niin kuin tieskin suunnilleen mitä Iivaaralla ja siellä järvellä. Suomaista. Niin, kyllä. Niin ja sitten kuitenkin yllätyin ehkä tuosta väliltä, että siellä oli tosi sellaista vehreitä ja maataloutta, mitä ehkä etukäteen kuvittelinkin, että olisi enemmän. Ja semmoista suistomaista. Hienoja koskia, hyviä kalastuspaikkoja varmaan. Mukavia ihmisiä. Niin pilkuttelevat ja sitten auttavat. Tai siis semmoisia hyvin avuliaoloisia ihmisiä. Kyllä. Ystävällisiä ja vieraanvaraisia. Mutta jälleen kerran taas oli etukäteiskuvitelmat, niin se oli aika erilaista kuitenkin. Me edelleen ootan, milloin tulee se mun oulankamainen. Olihan siellä välissä. Semmoista hiekka rannat ja... Olihan siellä välissä. Ja, no, ehkä sanotaanko puoli kilometriä oli. Niin, ehkä. Siitä 300 suunnilleen, mitä tähän nyt on tullut. Maistetaanhan muikku.
No Ylvästä. Iin kellot. Menisitkö lähteä vielä Ouluun tuosta yli? Vähän liian tuulista. Joo. Mennään vaikka autolla. Joo. Nyt joudutaan menemään vähän matkaa takaisin, että päästään rantautumaan, niin tää menee varmaan tällainen myötätuulessa ihan mukavasti, että ei tarvi hirveästi tehdä yhtään mitään. Siellä se on. Avointa selkä.